kokemusten myötä mulla on itselle tullut semmoinen kuva, että tai mä oon muuttunut ihmisenä sen verran, että mä haluan olla aito. Mä haluan kuvata mun tunteita rehellisesti ja olla mahdollisimman avoin ja semmoinen, että periaatteessa olla oma itseni ja ilmaista mun tunteet ja että ulkokuoresta näkisi millainen ihminen mä oikeasti on, vaikka se usein pettää ja ihmisillä on harhaluuloja ja ennakkoluuloja. Syy miksi mä tein näyttelyn aiheesta iho on se, että mä haluan kuvata ihoa semmosena kuorena joka peittää niitä tunteita, niitä fiiliksiä, mitä meillä oikeasti sisällä on, mitä meidän sisällä oikeasti tapahtuu, meidän ajatuksia. Ajatukset luo niitä tunteita ja niitä tunteita, mitä me pidetään meidän sisällä. Iholla mä yritän kuvata sitä, että se on pelkkä kuori. Sisällä kaikki oikeasti tapahtuu, mutta ihon kautta me kuitenkin eletään. Hiukset on kuollutta ihoa, arvet on kuollutta ihoa, iho uusiutuu. Se on niinku, elämä näkyy ihossa ja elämän kuuluu näkyä. Ulkona on kehuttu tosi paljon, on sanottu aikaisemmin, että miksi mä haen maaliksi ja tälleen. Mä tiedän, ajatus on ollut vähän pelottava, mutta silleen tälle sivujuttuna. Ei melkein ihan harrastuksena, mutta niin tehdä tämmöisiä hommia on se ihan kiva. Sä muistit meidän edellisen projektin. Joo. Mitä kokemuksia sulla jäi siitä, että sä tulit uudestaan soiton ja soitin sulle, sä tulit uudestaan, mitä kokemuksia sulla jäi siitä? No kokemusta, siis niinku ihan siinä niinku itsessäänkin ollaan. Se oli sun ensimmäinen kuvaus ikinä. Oli. Mä bongasin sut kadulta. Joo. Oli vähän imarreltu olo. Joo. Tällainen. Ja ihan semmonen kiva jälkifiilis ja tällainen ja sitten ihan silleen ihan kivana selittää ihmisille kuvaukset ja tiiäks tällainen. Se oli vaan hauskaa. Cool. Mallit, ketä mä oon tähän projektiin valinnut, on ollut ihan tuntemattomia ihmisiä kadulta. Ihan on kävellyt, mun sisällä on semmoinen huutava tunne ja halu pyytää ihmisiä, jotka näyttää mun mielestä siltä, että ne on elänyt elämää, niillä on jotain sanottavaa, niiden silmistä pursua tarinoita ja kokemusta. Osaa hyvin mä koen pääseväni samalle tasolle näiden mallien kanssa. Mulla on sen takia helppo tehdä töitä ihmisten kanssa, ketä mä oon ite valinnut mun projekteihin. Kaikki mun mallit, jotka tällä hetkellä on mukana projektissa, niillä on oma kokemus, oma elämä, tietty elämän ilo, tietty semmoinen elämän tuska, mitä ne elää ja pystyy hyvin sopeutumaan mun kuvausaiheisiin. Suurin osa malleista tulee mun malleiksi sen takia justiin, että he pääsee toteuttamaan itseään. Heillä on tosi rento ja mukava olo mun kanssa. Ja mulla on tosi rento ja mukava olla niiden kanssa. Mä en epäröi sanoa niille, että ota paita pois. Tai mä en epäröi sanoa niille, että älä naura, hymyile, istu, nouse, käännä pää vähän vasemmalle. Välillä mä lopetan kuvaamisen ja jumitan pari minuuttia ja jatkan. Siitäkään ei sano mitään. Ne on ihan koko ajan messissä. Jotenkin meillä on vaan semmoinen tuttavuus alun perin. Mallit, jotka mä oon tähän projektiin valinnut, niin ne on tosiaankin ansainnut sen paikan. Ne on kaikki soiton päässä. Jos mulla tulee välillä tämmöisiä jäätäviä haluja valokuvata ja mä voin vaan soittaa ja sit voidaan ottaa jotain settiä. Ei tarvi mitään sen ihmeempää. You remember the first time we had a 10-minute session there, and that's gonna be the poster actually for this whole exhibition. How do you feel like that? About that? Frankly speaking, I feel honored and I feel happy about it because I'm going to be in a way a face of the project. I really like this thing in this project, and when I saw the picture first time I was
surprised that I can look this way, and I hardly recognize myself, and it's really interesting. So I just saw myself from some other side I never saw before. Different perspective. Indeed, and so I think it says a lot about the photographer who took this picture. And I feel excited, and I feel honored, and I feel like I'm opening some new page in my life, and I'm overwhelmed, so it's hard to speak. It's like, wow, I'm really happy about it. What do you think about me as a photographer? Is it easy to work with me? Do you feel uncomfortable? I just tell you to take your shirt off. Actually, I'm really surprised how work with you maybe not changed me, but just opened something, because I have never been in this situation before. Nobody ever took this kind of pictures of me. I mean, well, let's say halfway dressed or something. But I don't have any problems with it. I think I trust you, and that's why I'm happy to join your project, and I don't find any problems to follow what you say, and so I'm really surprised the way I find myself in this project, and that I actually find it easy to work with you. As you see, I've been posing in the city center, and no problem for me. Eli tosiaan mun mielestä on tosi hauska lähteä mukaan erilaisiin projekteihin, koska se on yksi niitä ensimmäisiä tekijöitä, miksi mä dikkaan valokuvata, videokuvata, tehdä tällaisia juttuja. Tapaa paljon erilaisia ihmisiä. Tunnettiin Elinikaa aiemmin, mikä tietenkin oli lähtökohta siihen, että lähdin messiin. Mutta tosiaan niin projekti kuulosti hauskalta, ja ylipäätään niin kuin ihmiskeskeinen valokuvaaminen ja sellainen, jos se on aihiona, niin I'm always in. Mä oon Evelinin ensimmäinen ystävä Turusta. Me ollaan tutustuttu lukiossa. Käytiin kuvataiden lukiota samaan aikaan. Eve on terävä tyttö. Eve on tosi terävä tyttö, mutta samalla se on se henki, joka siinä on läsnä. Ja Eve on matkalla. Eve on tosi pitkällä matkalla. Ja se on aloittanut aika monta kertaa alusta. Mä oon yllättynyt, miten me ollaan tässä pisteessä. Miten Eve on tässä pisteessä, kun se on. Ja miten mä oon saanut olla siinä mukana. Ja mä tiedän, että meillä on tulossa kaunis tila, joka on täynnä asiaa. Eve luo linssin läpi jonkun energiakentän. Se kaappaa mukaansa jotain uskomattomia tarinoita. Ja sitten mikä parasta siinä on, se on ammattitasoa, jos pystyy ottamaan se koko energian käyttöönsä siihen itse paperille, minkä tuo sitten ihmisten eteen mukaansa. Saa nähdä. Alunperin ei ollut tarkoituksena mitenkään tehdä tästä tai mitään uutta näyttelyä Suomessa alkaa rakentamaan. Se periaatteessa tapahtui ihan vahingossa. Se aihe oli pyörinyt mun päässä jonkun aikaa, ja sitten se vaan tuli ulos. Merin kanssa juttelin siitä aiheesta. Meri oli itse ajatellut että pitää jonkun näyttelyn. Me innostuttiin ja sitten kierreltiin vähän ja tässä on hassu tarina takana. Mä vahingossa mursin mun pomon kylkiluun. Vahingossa mä hyppäsin ja halasin häntä, ja hänet meni jalat alta, ja sitten hänelle meni tosiaan se luu ihan paskaksi. Sitten mä menin ostaa hänelle kukkia. Sitten oli Linnankadulla avautunut uusi kukkakauppa, semmonen kuin La Magia. Ja sitten siellä oli maalauksia ja kuvia seinillä, ja kysyin, että mikä tää paikka on. Täällä on kukkia, täällä on piano kesken liikettä, täällä on tauluja seinillä. Se sanoi, että meillä on taidenäyttely menossa tällä hetkellä. Että meillä on niinku joka kuukausi joku tulee ja pitää taidenäyttelyä. Sitten mä vaan extemporeen sanoin sille Marialle, La Magian omistajalle, että hei, mäpä vuokraan koko paikan, että jos tyhjennät ja mä tuun sinne ja laitan mun kuvat seinille. Siitä se idea sitten lähti. Merin kanssa asiasta juteltiin, Meri lähti mukaan. Meri maalaa, Meri Lindholm, ja oikein hienoja, mahtavia teoksia. Yksi niistä on tuossa mun seinällä itse asiassa. Alaston nainen, pää alaspäin siis. Tosi hieno.
Anyway, me sitten päädyttiin Merin kanssa, että okei, että nyt pidetään näyttelyjä. Siitä tuli sitten idea, että mä haluan tähän enemmän taiteilijoita mukaan. Jolloin mä sitten Miisa Soinin graafisen suunnittelijan pyysin suunnittelemaan julisteen ja nettisivut ja muuta vastaavaa tähän projektiin. Ja sitten alun perin Pekka Lintusaari oli tulossa kuvaamaan, mutta sitten vaihdettiin Mikko Dukeen. Mikko tuli Helsingistä asti sitten hoitamaan projektia ja mä uskon, että tämä projekti puhuttelee ainakin joitakin ihmisiä. Et mä oon positiivisesti yllättynyt, että tämä juttu ei ole vaan mun päässä.